steps. No niin. And we have a lift off. Se on kauniit karvasääret pääsee kuvaan. Steps. Jep. Iso tyttö. Tällainen pikku peni. Pikkunen. Joo. Ja pikku pöllökin. Joo on. Ei oo ikinä syönyt. Ei oo syönyt koskaan. Ihan nälässä pidetään. On. Semmonen läskipeppu. Kiltti kuin mikä. Niin joo. Yhtään kilise koskaan. Ei, eikä uhittele ikinä. Joo.